Moi. Se on 19 ja tää melkein tarkentaa. Melkein. Mutta ei ihan. Aika lähellä mennään. Minä avaan oman luukun. No avaappa sinä siellä, niin minä... 19 luukun sitten. Onko se jo 19? On se. Pakko se uskoo. Se alkaa muuten, onko tää joulukuu teillä mennyt nopeasti? Mulla on mennyt niinku ihan... Silleen niinku... Nuotti! Yksi. Vai kaksi. Nyt täytyy ihan laskea, kun... Yksi. Kaksi, kolme, neljä, viis, kuusi. Mä en enää osaa avata näitä. Mä en enää edes voi nähdä sitä kuvaakaan. Miten se nyt noin hajos? No kun ei voi aueta normaalisti. Tehdään täällä ihan randomisti. No älä nyt tätä. Älä nyt aina raivoo. Mun pinna on lyhyt. Mä rikon nälkä. Yksi nuotti puuttuu siis vissiinkin enemmän, niin kuin oli laskevina. No mä tiedän jo mitä tässä. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viis, kuusi. Joo. Nyt tarvitsi se seitsemän. Nyt laittakaa kommentteja, tuleeko se sieltä? Onko se tuolla? Tuolla noin. Onko se tuolla? Tai tuolla? Tai kaksi, kaksi. Tai tuolla? Tai. Tuossa on 23, 24, 22, 21. Tuolla on 20. Jossain noista saisi olla yksi nuotti, se olisi aika kova juttu. Vihdoinkin jotain. Ja sit kun kuuluu huuto. No sit vois kuulua vähän huuto. Täytyy vaan kuvata sitten se viimeinen lukku ja ne joulurauhan julistusta. Ihan hyvä idea. Ihme uuni. Vaikka se postilaatikko. No jos sinun on keksi jo vieressä. Keksi... Aha. Keksi... Laatikko. Keksi laatikko. Mistä säkin näitä juttuja keksit? Sitten toi on noin. Älkää kysykö tätä. Se vähän hajas. Noi voi käydä joskus. Leikoilla vasta. Leikoilla. Niin leikoilla. No miten tää kalenteri nyt kuuluu leikoihin? No, leikokalenteri. Täällä on hieno muki. No niinpä se on. Teetkö missä mä tiedän, että on uuni? Ai siellä on uuni, okei. Okay. Nyt tää viimeinen hommas tullu äijä, eli missä mä löytän sitten 18 luukun. Täällä äijällä on keksi tässä. Niin, sillä on katsottu ihan paistilastakin kädessä, joo. Niin, sit se heittää tästä joulupukille. Joo. Mutta... Tää on ihan selkeä juttu. Nyt kyllä on tuolla se yksi keksi. On, hyvä. Tietääks se mihin mä aion käyttää sen? Mä aion laittaa sen tonne uuniin. No niin, se on hyvä idea. Mä tiedän, että meillä on ainakin yksi katsoja joka videolle. Kuka? Ulla, Pulla. Mä tiedän toisen. Yksi meidän luokkalainen. No joo, kuka? Me... Reda. Ja se on seurannut meidän kalenteria. Ainakin tietääkseni. Taas toivotus hyvä joulun. Puuttuu muutama luukku enää. En kyllä uskois, että joulu on ihan just. Et kenen mulla alkaa lomapäivä? Vai oliko? Toi on sun eka lomapäivä tai tomatelon juhla. Mutta sanotaanko me katsojille huomisiin? No jos katsojat haluaa. No kyllä ne varmaan huomennakin haluaa katsoa jännittää meidän kanssa. Saadaanko me toi joulutonni tuolta vai ei? Jos tulee, niin... Oh my god! Sit vois vähän riemunkiljehduksia tulla jo. Uusi puhelin täällä tulla. Ei kun mulle kone, joo, hyvä idea. No hei, mä haluan...
sä täällä yksin rauhassa? Läppäri. No sitä täytyy katsoa sit mitä tapahtuu. Mutta huomisiin. Ciao. Moikka.